kun vaan tuolla maarajassa vielä jatkuvasti, ettei nosteta sitä ollenkaan ylös, niin nopeuttaa sitä hommaa. Ja sitten se murskaa tuo paremmin kuin se tuolla allekin tuo kilitty. Tuo on hyvä kuulla. No ehkä se katlinkki vähän se on, kyllä minäkin se Hallius laittoi mullekin sitä kuvia, mutta ehkä se on sinne tienvarteen soveltuva, mutta ei tuolla tammikopertaan. En usko, että se syö niinku vähän liikaa sitten näitä jääviä. Niin ja sitten kun se heiluu siellä niin se tässä holtittomasti.